Morjesta vaan kaikille. Tosiaan, mä oon Redax. Varmaan näitte kanavan nimestä. Ja tosiaan heti aluksi niin Serious King ei päästä videoon, koska hänen mikkinsä on vähän nyt broken, jos nyt näin voi sanoa. Eli huono äänenlaatu kyllä mullekin, mutta täällä nyt pystyy jotenkin. Joo. Tosiaan ajattelin tehdä pienen esittelyvideon ja pelattais SimCity 4 Deluxea. Tosiaan mä oon vähän pelannut tätä. Ostin tosiaan, mitä tää oli, 10 vai? Kumminkin, 4. No eikö aloiteta johonkin tohon. Mä aloitan niinku tänne ainakin yksin tällaisen sarjan ja Minecraftia varmaan tulossa ja kaikki hienoja pelejä. Tosiaan FPS ei mikään parhaat, koska mulla on läppäri. Tää nyt pyörittää jotenkin, mutta sitä. Eli jos joku nyt ei oo pelannut, niin tosiaan tässä Deluxessa sä saat ite muokata ihan kaiken. Ja tehdään aika tonne vettä. Noin. Hiukan tänne tällaista. Tosiaan tämä kannattaa hiukan tehdä haastetta tähän, että tää ei oo ihan mikä vaan. Tohon saadaan kaikki vesipumput ja sellaiset. Koska energiaa tässä tarvitaan. Sitten kasvusta. Tehdään tänne. Tonnekin jotain pientä. Ja eläimiä. Mä en tiedä miksei mulla on ääniä tässä. Eiku, niin mä otin ne pois. Noin. Tonne. Hetkone. Hei. Apua. Mitä mä tein? Peruutetaan. Ei varmaan. No, tästä tuli jo joku ihme säälys. En tiedä. Ja päivä tosiaan, koska mä en jaksa yötä. Tosiaan täällä on nää Autosaurus, Vregri ja UFO ja nää tällaisia vikkiä. Tornado, Lightning ja Eathekää. No, eikä siinä sitten. Me tehdään Cityn nimi. No. YouTube. Paikka. Red. X. Ja easy. No, siinä on meidän kaupunki. Tää nyt ei oo tarkoitus olla mikään iso, koska ei mitään hirveen isoa jaksaisi tehdä nyt ainakaan aluksi. Sitten tehdään tänne iso valtia. Noin. Road. Tehdään tänne ja tänne. Miksi se yhdisty siihen? Hei. Yhdistys nyt siihen. Se ei nykään tykkää tosta. Tohon. Kiinni. Menee. Hetkinen. Miten tuli sininen? Noin. Mä todellakin tiedän. No, tehdään niitä pumppuja ja sellaisia. Tänne tulee niinku teollisuusaluetta.
Rantakin nyt ois kiva tehdä joku biitsi sinne, mutta en mä nyt tiedä. Se vähän, ei se nyt oikein hirveän hyödyttävä ole. Tänne tulee asumusta ja kauppoja. Näin. Näin. Tehdään 3 ruutua. Näin. 3. No, tänne tulee kauppoja. Sitten laitetaan nyt rahaa on. Ja otetaan tollasta ihan. Tällaista. Katuja. Näin. Ja turpa kiinni. Kyllä mä teille teen sähköä. Hei. Nythän mä kekseen sellaisen ideat. Huhhuh. Tehdään jokaisen kadun päätyyn ostospaikka. Paitsi tonne. Noin. Tollanen toi. Tehdään tänne. Näin. Joo. Mä hankin kohta vähän paperia. Noin. Sitten. Eli tosiaan tässä nyt voi ottaa minkälaisia vaan. Mä en tiedä muuten kuuluuko ääni hyvin. Tossa. Mutta jotain nyt yritetään. Eli tosiaan tänne tehdään teollisuutta. Vittu maksaa paljon. Tehdään tohon teollisuutta. Niin, en tiedä kuuluuko mun ääni hyvin. Saatan puhua vähän hiljaa. Mä en nyt muista. Täällä. Eli wind poweria, eli tää on todella hyödyttävää poweria. Tai sähköä. Sitä on halpaa. Ja näitä saa aika paljon mahtumaan tänne. Mä en näe mitään, kun tuossa toi savupyty edessä. Noin. Tonne vielä 1. Tonne. Eli näitä kannattaa tehdä ihan reilusti, koska sit ihmiset tykkää, kun teillä on paljon noita sähköä siinä kaupungissa. Mikäs tää nyt oli? Mä en kyllä vissiin halua. Ei. No, tehdään nyt sit tollaset tolpat tonne. Eli sit vaan vedetään täältä. No. Tänne. Tohon. Ympäröidään tämä. Sitten ei valita enää, ettei ole sähköä. Noin. Assut. Eli nyt meillä on sähköä. Sitten. Vittu kun FPS pyörin pienessä. No. Hei. Vähän pienessä FPS pyöri. Otetaan waterpumppu. Laitetaan se tonne. 2 tohon ihan. Mennään tänne. Sitten. En varmaan muuta kauaa nyt kuvaa tossa hetken nyt. Hei. Noin. Tonne veteen. Vedetään linjasta. Tosiaan tähän se. Tuolta menee tonne. Ja tosta noin.
Ja tonne. Eli sitten tarvitaan aina säiliöt. Mennään vähän kauemmas. Noin. Ja sitten laitetaan niitä tänne pari. 1, 2, 3 varmaan riittää, mutta laitetaan nyt tohon 1 vielä. No. Nyt meillä on suht koht hyvässä vaiheessa. Ja tosiaan mä en nyt tästä viitti mitään kauhean pitkää tehdä. Tää nyt on näitä vielä, mitä voisi täyttää tässäkin videossa, mutta eli tällaista. Tosiaan aletaan tätä nyt sitten Siriusin kanssa tekemään. Ja, niin, ei tässä muuta. Kai sitten ensi kertaan. En tiedä, varmaan Minecraft on seuraava, ei välttämättä. Nähdään. Morjesta.